Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudelta Maalta. Ja aika paljon tässä vaalialla puhuttu, kuinka nämä vaalit on milloin mitäkin vaaleja. Ilmastovaaleja tai maahanmuuttovaaleja ja niin päin pois. Ja ne on tietenkin tärkeitä asioita, ei siinä mitään. Mutta todellisuudessa on talous- ja työmarkkinavaalit. Ja antakaa mä kerron teille miksi. Äh, mulla on kaksi esimerkkiä. Ja ensimmäinen on Verokiilasta, keskuskauppakamari. Ää, julkaistan verokilla laskurin tuossa joitain aikaa ja sitten mä itse pyöritellyt Excelissä vähän samoja lukuja. Ja ää, jos katsotaan tuosta ää, keskipalkan niin molemmin puolin, niin ää, jos me nyt ajatellaan, että, että, 5000 euroa kuukaudessa tienaava tyyppi saa 22 euroa tunnissa ja se haluaa ostaa siivoustyötä, joka maksaa vaikka 45 euroa tunnissa, niin tämän Käytännössä toisessa, tai siis parhaiten tienaavassa desiilissä olevan tyypin täytyy istua kaksi tuntia omalla työpaikalla. No on tietenkin tehdä töitä kaksi tuntia, jotta se voi ostaa tunnin sitä siivostyötä. Ja tämä johtuu siitä, että sieltä välistä vetään nimenomaan verottaja, julkinen sektori vetää sieltä välistä. Yritykset ja yrittäjät ei ole mitään välistä vetäjiä. Hyväkin yritys saattaa tehdä 10-20 pinnan, pinnan kateetta, mikä on siis jo poikkeuksellisen hyvä. Rakennusalalla ne on perinteisesti merkittävästi paljon pienempiä vielä, tai siis tulosta. Joten jos me ajatellaan, että, että, yritys saa kaikesta siitä liiketoiminnasta, sille jää vielä kaikkien verojen ja muiden jälkeen jää vaikka kymmenen pinnaa. Ja sitten valtio vetää mitä tahansa 45 70 pinnaa siitä välistä. Niin voitte miettiä, että kuka se oikea välistä vetäjä on. Ja tämä on se syy, miksi Suomessa työllistäminen on niin kallista, miksi meidän työttömyysaste on niin korkea, miksi meidän sisämarkkinalla niin palveluala ei toimi sillä tavalla kuin pitäisi. Meillä on huippufyysikoita, yritysjohtajia, jotka imuroi omat kämpät, silittää omat paijat, tekee kaiken semmoisen työn, mistä, minkä joku tulisi mielellään tekemään, kun olisi vaan varaa palkata näillä hyvin toimeentulevilla. Puhumattakaan nyt siitä, että ihminen, joka tienaa 2000 euroa, niin hällähän ei tämän verokilan takia ole varaa palkata sitä vähäkään ketään tekemään töitä. 2006 tonnia tienaavalle parturissa käynti on täällä pääkaupunkiseudulla niin iso taloudellinen rasite, että ne on todennäköisesti laitettava itse ne hiukset. Tämän takia meidän sisämarkkinalla palvelualan sakkaa. Sen takia meillä on vähemmän töitä, vähemmän ostovoimaa, sen takia meillä on enemmän työttömyyden aiheuttamia, aiheuttamia negatiivisia haittavaikutuksia, niin syrjäytymistä ja, ja, sen mukanaan tuomia muita ongelmia. No sitten. tämä on niin mun mielestä semmoinen asia, mitä pitäisi pitää enemmän politiikassa esillä, koska tämä on ihan hemmetin tärkeä ja iso asia. Ja mä aika kyllästynyt siihen, että, että Suomessa syyllistetään työntekijää, yrittäjää, yrityksiä. Työntekijöitä, ihmisiä, jotka tekee töitä, jotka haluaa siitä omasta työstä jotain palkkaa, heitä syytetään ahneeksi, kun tosiasia on se, että aivan joku muu vetää merkittävästi paljon enemmän sieltä palkan välistä. No sitten, miksi nämä on mun mielestä työmarkkinavaalit? Ää, Mulla kävi tuossa yhdellä maalikopilla oli ja, ja sisäänpaukkas nuori kaveri. Kaveri, joka kertoo, että hän opiskelee liiketaloutta viimeistä vuotta ja hän on tehnyt yhden harjoittelun, mutta toiseen. toinen pitää saada alta pois, jotta hän saa sen tutkinnon valmiiksi. No työpaikkaa ei meinaa löytyä mistään, koska tämä kaveri sattuu olemaan CP-vammanen. Miehellä äh, käjet on, sormet on vähän vinksallaan ja, ja käveleminen ei ole ihan normaalia. Ja tuota puheen muodostaminen oli aika vaikeita, mutta siinä me juteltiin 45 minuuttia ja mä takaan, että tällä kaverilla ei päässä ole mitään vikaa. Pelkästään se, miten esimerkiksi puhe tulee ulos. No, hän kertoo, että hänelle puhelinhaastattelut esimerkiksi on täysin mahdottomia. Ei ole mitään saa saada töitä. Ja hän kertoo, että, että kun on katsonut näitä mun videoita, niin hän on ihan samaa mieltä siitä, että, että kun meillä olisi jonkinlainen perustilin tyyppinen äh, tuota kannustiloukkuja, tasaava järjestelmä, jossa ja, ja myös tuota, irtisanomisehdosta tingittäisi, niin hänen kaltaiset ihmiset saisi myös helpommin töitä. Yrittäjillä ja yrityksillä olisi pienempi riski kokeilla rekrytoinnin kautta ja, ja tuota, ihmiset, joilla ei ole ihan kaikki kaikki työnteon edellytykset, ei välttämättä tuottavuus, tehokkuus, näin päin pois, ei ole samalla tasolla kuin suurimmalla osalla väestöstä, niin heilläkin olisi mahdollisuus kilpailuttaa omaa osaamista ja saada se tunne, se tyydytyksen tunne, mikä tulee siitä, kun on omalla työlläs elätät ittees ja pidät itsestäsi huolta. Mutta tällä hetkellä työmarkkinasääntely on niin kireetä, että kaikki nämä ihmiset on suljettu pääosin pois työmarkkinoilta, koska he ei pysty hyppää sen rimaa yli, mikä työmarkkinasääntelyllä on asetettu. Ja tämän takia olisi äärimmäisen tärkeää myös purkaa työmarkkinasääntelyä. Antaa enemmän vapauksia työntekijöille ja työnantajille sopia keskenään niitä diilejä, jotta kaikki ihmiset omasta potentiaalista huolimatta saadaan semmoisiin töihin, joihin he potentiaalinsa puitteissa pysty. Ei kaikkien tarvitse olla huippututkijoita, eikä kaikkien tarvitse olla siivoja, vaan ihmiset voi olla siltä väliltä ja, ja paljon sen, sen tuota rajan yli, molempiin suuntiin kuhan meillä on vapaus sopia niistä asioista. Ja, ja, tällä hetkellä yksi isoimmista jutuista, mikä rajoittaa Suomen menestymistä, Suomen työasteen nostamista, työllisyysasteen nostamista on se, että meidän verotus- ja työmarkkinajärjestelmä on niin jäykkä, niin kireä, niin kuristava, että isolla osalla suomalaisista ei ole mahdollisuutta päästä työn syrjään kiinni. Näitä ongelmia ei ratkaista kasvavilla tulonsiirroilla, ei tiukennettavalla työmarkkina politiikalla, ei tiukennettavalla verotuksella. Päinvastoin, ongelmat silloin pahenee. Ja tämä asia täytyisi nyt vielä ennen viimeistä vaalipäivää, ennen äänestyspäivää, pitäisi saada kaikille mahdollisimman ää, hyvin menemään ymmärryksiä, että nämä on talous- ja työmarkkina vaalit Ennen kaikkea talous- ja työmarkkina työmarkkinavaalit. Kaikki muu tulee sen jälkeen. Vasta kun talous on kunnossa, vasta kun työllisyys on kunnossa, sitten meillä on rahaa niihin kaikkiin muihin juttuihin. Jos meidän talous sakkaa, niin myös ympäristöasiat, ilmastoasiat, kaikki muut asiat jää toissijaisiksi silloin, kun ihmisillä on huono olla, ei ole töitä, on sosiaalisia ongelmia, on nälkä, on sairautta ja näin päin pois. No, tämän pitemmittä palopuheetta ei muuta kuin ensi kertaan. Muistakaa käydä huomenna äänestämässä tai tänään, jos katsotte tänään sunnuntaina dan Danieltonia tuota no muistakaa urnilla numero 169 uudelta maalta Teresaammalla mutta sen pitemmittä plörinöitä ei muuta kuin ensikertaan se on moro you the people have the power to make this life free and beautiful to make this life a wonderful adventure